Tervehdys kaikille. Minä olen Kaarina Mönkkönen Itä-Suomen yliopistosta ja olen saanut hienon tilaisuuden puhua teille dialogisesta johtamisesta. Mutta mä en ihan vielä mene asiaan, vaan haluaisin kuulla vähän, että minkälaisia tunnelmia teillä siellä katsojilla on, osallistujilla on. Ja meillä olisi tämmöinen pieni työväline Mentimeter, jonka linkki näkyy chatissa. Ja sinne laittaisitte sellaisen ihan ensimmäisenä, tämä on vähän tämmöinen niin kuin sormiharjoitus tai äänen avaus teille, joiden kanssa en voi keskustella, kuulla lähinnä sitä, että minkälaisia haastavia työssä olevia tunteita olette nyt lähiaikoina tai tänään tai kokenut, että sen voitte ajatella sen ihan kevyesti. Siihen 1 tai 2 sanaa, kumman haluatte, niin vaan riittää. Niin nähdään vähän, että minkälaisia tunnelmia tässä millä tunnelmilla lähdetään liikkeelle ja mitä teidän mielessä on. Joo, joitakin ajatuksia sinne alkoi ilmaantua, että ainakin päällimmäisenä nousee tänne, näkyy toi kiire ja turhautuminen. Ja tuonkin vähän näihin ajatuksiin jonkun verran tässä esityksessäni. Ja se on varmaan niin kuin tämän ajan työelämässä aika keskeinen näkökulma. Ja sitten myös semmoinen epävarmuus, että varsinkin kun me nyt eletään muutenkin tämmöisiä poikkeusaikoja, niin myös työelämässäkin eletään aika lailla semmoisia poikkeuksellisia tilanteita ja jollakin tavalla tuntuu, että varmaan kaikki ollaan vähän tämmöisessä kohtuuttomassa tilanteessa. Mutta mä lopussa kysyn teiltä lisää ajatuksia ja mä en nyt ihan tarkkaan näe noita kaikkia vastauksia tuossa, mutta kiitoksia teille, kun laitoitte ajatuksianne tähän. Ja mä oikeastaan nyt voisin lähteä sitten ihan virallisesti. Tämä oli vähän niin kuin epävirallinen lähtö, niin nyt lähden virallisesti. Eli esittelen itseni vielä vähän tarkemmin. Ja mun aihe on siis dialoginen johtaminen sosiaalityössä. Ja mä oikeastaan omaa ajatusta, vähän niin kuin taustaa, on avannut tässä seuraavalla slaidilla. Eli oikeastaan tykkään aina ensin kertoa vähän, että mistä maailmasta näitä asioita katson. Ja se tietenkin vaikuttaa siihen mun katsomistapaan, mun elämän kokemus ja työkokemus. Ja mulla on ihan ensimmäinen koulutus sieltä mielisairaanhoitaja, että mä oon ollut semmoisessa käytännön hoitotyössä aikanaan ja sitten sosiaalityöntekijänä ja sitten opetustyöstä myös toisella asteella. Ja jotenkin mä oon itse omalla työurallani nimennyt tämän semmoiseksi ammatilliseksi poluksi, joka on edelleen älyttömän tärkeä, koska mä nykyään saan sitä opiskelijoiden kautta, kun opetan sosiaalityöntekijöitä, niin se kosketus jotenkin sinne kentälle. Ja sitten mä olin valtionhallinnossa 8 vuotta organisaatioiden kehittämisessä ja oikeastaan tuntuu, että joka matkalla, pätkällä ihminen oppii jotakin, joku jää sinne reppuun. Ja tässä kehittämisen polulla mulla jäi aika lailla se semmoinen, että miten vaikeaa on kehittää ja miten vaikeita on muutosasiat. Ja eletään hyvin kompleksisessa maailmassa. Ja sieltä nappasin mukaani vähän semmoisen hitauden, viisauden, joka on tänä päivänä aika vaikeakin toteuttaa. Ja tähän nyt koskettaa johtamista tänä päivänä hyvinkin tämä kehittämisen problematiikka. Ja sitten nyt mä oon toiminut yliopistossa sitten yliopiston lehtorina ja mun tutkimus- ja opetusaiheet liikkuu aika lailla vuorovaikutuksessa, koska mulla on sosiaalipsykologian tausta, sen sosiaalityön taustan lisäksi, niin mä oon tottunut miettimään dialogisuutta niin moniammatillisessa työssä, työyhteisöjen vuorovaikutuksessa, mutta sitten
ihan nyt viime vuosina on alkanut myös pohtia tutkimuksellisesti myös ihmisten arvokkuuden ja merkityksellisyyden kokemuksia. Ja ne on oikeastaan aika tärkeä asia myös sosiaalityössä ja johtamisessa. Ja mä muutamat näkökulmat vaan tässä kiteytän, eli tässä esityksessä nostan vähän sosiaalityön ajan haasteissa. Sitten johtamiskohtaaminen, eli se dialogisuus liittyy siihen. Ja ehkä katson sitä aika lailla yleisesti dialogisuuden näkökulmasta. Ja sitten siinä ehkä yksi tämmöinen avainsana, jonka toivon, että muistaisitte, on tämä yhteinen merkityksellistäminen ja yhteisvaikuttavuus. No, yleensä mulla on ihan tapana aloittaa kaiken vuorovaikutuksen pohtiminen jotenkin semmoisista vähän niin kuin perusasioista. Ja tuossa kuvassa on tuommoinen taidemaalari, joka pohjustaa kangasta. Ja mä heti sanon, että tässä mun esityksessä on paljon näiden taiteilijoiden kuvia. Ja se on semmoinen Cup of Therapy-firma, jota siis ne tekee erilaisia kirjoja, tämmöisiä. Siinä on psykoterapeutti ja kuvataiteilija, jotka kiteyttää jonkun elämän tärkeän asian. Ja heillä on myös työelämästä yksi kirja, ja mä oon saanut näiltä luvan käyttää näitä kuvia, koska minusta ne havainnollistaa niitä pieniä tunnetiloja. Mutta tämä pohjustamisen näkökulma jollakin tavalla mulle näyttäytyy sillä, että miten mä ylipäätään katson ihmistä. On se asiakas tai työntekijä tai esimies tai kuka tahansa, missä me liikutaan, niin me katsotaan ihmisiä aina jollakin tavalla. Ja semmoinen vähän niin kuin kielteinen kehityshän on tietenkin sosiaali- ja terveyspalveluissa ollut, ja vielä tämä kiire ruokki, että me nähdään toinen ihminen aika negatiivisesti. Se on jotenkin ärsyttävää, vähän semmoinen työyhteisössäkin semmoinen nurkanjarru tai ankeuttaja. Ja sosiaali- ja terveyspalveluissa me aika herkästi otetaan aina semmoinen diagnostinen katse. Että kun joku käyttäytyy vähän oudosti, niin kyllä mieleen tulee monenlaisia diagnoosia, mistä on kyse. Tai onko hän niin kuin riski tai kuluerä tai aikasyöppö. Meillä tämmöisiä käsitteitähän varmaan kaikki on joskus käyttänyt, koska on niin turhautunut olo. Ja sitten tietenkin tämmöisen dialogisen kohtaamisen kannalta tärkeä näkökulma on se, että näenkö mä siellä vastassa ihmisen ja näenkö mä vielä ainutkertaisen ihmisen ja onko se kiinnostava tarina, vaikka se on vähän erilainen tyyppi meidän työyhteisössä, mutta se tuo jotakin semmoista mielenkiintoista, jota meillä ei ole. Se on myös selviytyjä. Musta tuntuu, että nuo teidän alkutuntemukset viestitti hyvin myös sitä, että te olette aikamoisia selviytyjä aika vaativissa ajoissa. Ja onko työyhteisössä sitten, nähdäänkö me potentiaaliset osaajat ja ennen kaikkea ihminen, jolta voisi oppia. Mutta ihan tässä vaiheessa nyt haluan tuoda sen, että se on semmoinen hyvän kohtaamisen kivijalka. Ja sitä on kutsuttu tietenkin johtamis- ja työyhteisökirjallisuudessa myös psykologiseksi turvallisuudeksi. Et siitä tulee se tunne, että tässä vuorovaikutuksessa voi niinku turvallisesti toimia ja se on niinku kaiken kohtaamisen perustana. Ja niin kuin sanoin, niin mä nykyään olen hyvin kiinnostunut ihan kaikilla elämänalueilla, että minkälaista asioista ihminen kokee elämänsä merkitykselliseksi ja missä se ylipäätään kokee arvokkaaksi. Monesti kun esimiehillä tulee kysyttyä alaisiltaan tämmöinen asia, aika harvoin, eikä ylipäätään työyhteisössä, tai tuleeko kenties asiakkailta kysyttyä. No, maailma on melkoisessa muutoksessa ja mä oon tämmöistä jaottelua käyttänyt näissä työyhteisöpohdinnoissa joskus, että
että kun me eletään jollakin tavalla semmoisen vähän niin kuin vanhan ja uuden työn välissä, kun sukupolvet vaihtuu työelämässä, niin sinne tulee aina uutta verta ja entiset vähän raahaa sitä entisten sukupolvia. Itse on just sitä entisiä sukupolvia, jotka varmaan pian jotakin vanhanaikaista asioista kiinni ja näin, mutta sitten, niin on työntekijöitäkin, sosiaalityöntekijöitä tai sosiaali- ja terveysalan työntekijöitä, ketä on esimerkiksi siellä alaisina, niin hekin ovat kaikki muutoksessa, tai jos olette sosiaalityöntekijöitä itse, niin koko ajan joutuu miettimään sitä. Tätä on tämmöinen karkea jako, että ennen oli niin kuin tämmöinen pätevyys tärkeää, jotenkin se muodollinen pätevyys, ja sitä listattiin. Nykyään ajatellaan enemmänkin, että meidän pitää olla sellaisia yhteiskyvykkäitä. Että se ei riitä, että sulla on niin kuin hirmulista jotakin osaamisia, vaan onko sä taidokas niin kuin tiimipelaaja ja saatko sä aikaiseksi asioita yhdessä. Ja aikaisemmin oli tämmöinen vahvempi työreviiri. Itsekin olen tässä työelämässä kokenut monta kertaa, että on vähän astunut yli rajojen ja kyllä saanut kuulla siitä, että jokainen pysyykö omalla tontillaan. Ja nyt kun mä moniammatillisuutta aika paljon kehitän ja koulutan, niin mä puhun nykyään lasiseinien rikkomisesta, koska jos sukupuolikysymyksissä rikotaan lasikattoja, niin moniammatillisuudessa ja kehittämisessä rikotaan aina seiniä, kun yritetään pikkusen ylittää niitä rajoja. No, ennenhän me oltiin toimistoissa, nyt ollaan monipaikkaisissa monipaikkaisissa työskentelyympäristöissä ja hybridityötä tehdään. Ja ennen kaikkea toimintaa myös yhdyspinnoilla. Eli se on melkoinen muutos meille kaikille ja se ei varmaan ole helppo. Ja sitten taas vielä niin kuin työelämän keskeisiä näkökulmia on tämmöinen jollakin tavalla tämä aika, joka tuli myös siellä teidän ensimmäisissä ajatuksissa, jotka toitte esiin, eli tämä kiire. Ja minusta tuntuu, että se on niin kuin työelämässä kaikkein niin kuin isoin asia, mitä me jokainen joudutaan ratkomaan jollakin tavalla työelämästä. Missä me mennään rivakasti, nopeasti ja missä me pysähdytään. Ja tätä yhtälöä joutuu ratkomaan kaikki, niin esimies, esihenkilöasemassa olevat kuin sitten ammattityötä tekevät asiantuntijat ja opettajat koulussa samalla lailla. Eli koko ajan pitää osoittaa sitä tulosta ja tuntuu, että se aikajana on lyhyt. Koronavuosi ainakin minulle toi sen kokemuksen, että se aikajana on jotenkin asioissa vielä lyhyempi. Ja sitten ajatellaanko me, mitkä on ne yhteisön tavoitteet ja tarpeet ja sitten mitkä on taas sitten yhteisön tarpeita. Senkin joutuu jokainen esihenkilö aina miettimään, että miten mä huomioisin tämän koko porukan ja miten mä sitten tuen ihmisiä yksilöllisesti. Ja se, mihin minä uskon, on tuo hitaus ja kypsyttely, ja jota tarvitaan erityisesti silloin, kun keksitään uutta, viedään uusia asioita käytäntöön, halutaan jotenkin niin kuin syvää oppia tärkeitä asioita, mutta täytyy sanoa, että tähän ikään mennessä en ole kovin hyvin sitä oppinut, että aina se tuo toinen puoli imasee ja mä joudun niin kuin palauttaa itteni ruotuun, että kannattaisiko tätä aika-asiaa vielä miettiä. Mutta ihan noin yleisesti, jos pohditaan tämmöistä 2020-luvun johtamisen suuntaa, ja mä nyt olen kirjoittamassa Työyhteisötaidot-kirjaa yhdessä Satu Ruusin kanssa. Ollaan aikaisemminkin kirjoitettu tästä aiheesta. Ja mä oon nyt aika paljon uppoutunut niin kuin viime vuosien johtamiskirjallisuuteen, ihan konsulttikirjoihin ja tutkimuksiin. Ja näin sosiaalipsykologisesti ja sosiaalityön tieteenalasta käsin mä oon kauhean ilahtunut siitä, että johtamisen tavallaan nämä viralliset opit on muuttumassa selvästi ihmislähtöisiksi. Ja jos aikaisemmin me ollaan monet koettu työelämässä näitä aikoja, että asiat ja tehokkuus ja rakenteet ja
prosessit ja mittarit, ne on ollut nyt tätä 2000-luvun oikein työelämän arkipäivää. Ja nyt sitten ne johtamisoppaat ja kirjat, melkein pääsääntöisesti niillä on yksi viesti. Vuorovaikutus, tunteet, tarinat, elämykset. Eli ne koskettaa työntekijöitä. Ja ihmiset ei lähde mihinkään mukaan, jos ei se kosketa jotenkin heitä. Ja musta se on ollut kauhean viehättävää, että semmoiset, jotka ennen niin kuin sitä tehokkuutta ja talouden maksimointia, niin yhtäkkiä ne on puhuneet siitä, niin nyt ne on löytänyt tämmöisen tärkeän perustan tälle kohtaamiselle. No sitten mä haluan sanoa muutaman sanan johdon tai oikeastaan työyhteisön muutosmatkasta. Tämä on Satu Rootsin ja minun aiemmassa työyhteisötaidot-kirjassa tämmöinen kalvo tai kuva. Ja tässä on niin kuin sellainen ajatus tässä kuvassa, että ylimmän johdon muutosaskel on aina pienempi. Ne kokoontuu esimerkiksi tämän tapaisissa kokoustiloissa, kokoonnutaan ja johdolla on aina se viimeisin käsitteistö ja ne pureskelee ja tietävät, että miksi muutos on tärkeää ja niin edelleen. Mutta sitten jos ajattelee, että mitä tekee väliesihenkilöt, niillä on huomattavasti pitempi taival käveltävänä ja niillä on myös ne ylimmän johdon paineet, mutta niillä on myös se iso kollegoiden alaisten joukko, joille pitäisi jotenkin myydä tämä asia. Ja sen takia tämä yksi Lasse Otranen on tämän joskus jäsentänyt tämän kuvan, jota me ollaan sitten lähdetty Satu Rootsin kanssa hyödyntämään, niin hän on niin kuin halunnut havainnollistaa just sitä, että miten pitkä on se työyhteisön taival. Ja niin kuin tuossa tarkkaan, jos katsotte, niin siellä osa juoksee vastavirtaan, mutta sitten tuolla sivussa on taas joku henkilö, joka voi olla ihan ihmeissä, että mihin suuntaan tässä lähtisi. Ja mä luulen, että aika monella on vähän ollut sellaista työelämässä, että hienoja juttuja, mutta jotenkin tuntuu, että tämä pyörii myös. Että tulee niin monesta suunnasta asioita. Ja nyt jos mä mietin tätä asiaa teidän työn kannalta, niin, eli niiden sosiaalityön käytäntöjen kannalta, itse saan sosiaalityön käytäntöihin aika paljon kosketusta mun opiskelijoiden kautta, kun mä vastaan viimeisestä käytännön harjoittelusta ja käydään heidän kanssa paljon keskusteluja ja ryhmäohjauksia, niin mä jollakin tavalla saan sitä sosiaali- ja terveysalan todellisuutta sieltä ja on pitänyt hirveän tärkeänä tehtävänä sitä. Ja tällä hetkellä on tietenkin, mä uskon, että jokainen painii sen oman henkilökohtaisen jaksamisensa kanssa. Ja sitten yksi iso kysymys on työvoiman saatavuus. Ainakin täällä Itä-Suomessa on ruvennut nostaa päätään aika paljon, mutta myös pääkaupunkiseudulla se on ollut jo Etelä-Suomessa jo pidempään. Ja se on aika iso kysymys, joka on oikeastaan ratkaistavissa myös johtamisella ja hyvillä työyhteisötaidoilla. Eli työntekijät, silloin kun on työntekijöiden markkinat, niin ne on hyvin vaativia myös sen suhteen, niin kuin kuuluu ollakin, että meillä on oltava työn edellytykset. Miksi käy maisteriksi yliopistossa 5-6 vuotta, jos ei pääse tekemään sitä työtä sillain arvokkaasti, mihin on kouluttautunut. Sitten on tietenkin asiakkaiden palvelujen turvaaminen on erityisen iso kysymys ollut tänä vuonna. Monet huono-osaiset on tutkimustenkin mukaan vähän tipahtanut tämän järjestelmän ulkopuolelle. Tietenkin tuo jatkuvat uudistukset väsyttää. Ne on väsyttänyt jo koko 2000-luvun, ainakin minua välillä. Ja sitten myös työntekijöiden jaksaminen. Ja ne on tietenkin sidoksissa toisiinsa. No sitten ihan muutama sana kyllä tässä on hyvä todeta myös sitten. Te varmaan monet tiedättekin Maija Mänttäri, Van der Kuipin väitöskirjan, joka koski sosiaalityöntekijöiden työhyvinvointia, ja Andreas Paltzunin, joka puolestaan käsitteli niin kuin lastensuojelutyössä
sosiaalityöntekijöiden työhyvinvointia. Ja Maija Mänttäri on siis Jyväskylän yliopistossa ja hän nosti aika paljon esiin jotenkin sitä niin kuin sosiaalityön tekemisen mahdollisuuksia ja erityisesti tämmöisen niukkuuden aikana, että miten vaikeita ratkaisuja siellä tehdään. Ja moni sosiaalityöntekijä koki, että semmoinen kontrolli ja valvonta on lisääntynyt ja sitten se johtaa myös tämmöiseen, sitten kun ei pysty asiakkaan tarpeisiin vastaamaan, niin sehän johtaa sitten myös eettiseen kuormitukseen. Ja sitten Andreas Baltzun myös pohti tätä, että ihan vähän samoja kysymyksiä ja koki, siellä osa sosiaalityöntekijöistä koki, että eivät saaneet ehkä johdoltakaan sitä konkreettista tukea. Ja se on varmaan se tämän ajan ilmiö nimenomaan, että ei saa sitä tukea, koska koko ajan huudellaan taas toiseen ja toiseen paikkaan ja kenelläkään ei ole aikaa pysähtyä sen ihmisen äärelle, joka ratkoo sitä asiakkaan ongelmaa. Ja Andreas Baltzunin tutkimuksessa tuli myös esiin, että Suomi oli tässä mielessä muista pohjoismaisista niin kuin negatiivisempi tulos oli, että siellä oli selkeästi parempi. Nyt mä pyytäisin teitä taas pohtimaan ja vähän niin kuin pysähtymään. Se pieni suvantovaihe, mitä tuossa hitauden kautta sanoinkin, niin olisi nyt, jos miettisitte vaikka, että mitä keinoja sinulla on hidastaa. Nyt kun oot siinä kovassa oravan pyörässä ja siinä rumpassa, niin onko siellä päivässä mitään hetkeä, mistä voisi oikeasti miettiä, että voisiko sen ottaa vähän hitaammin ja olisiko sillä hitaudella kenties vaikutuksia enemmän, jos sen pysähtyisi. Että voitte siellä ihan rauhassa laittaa niitä ajatuksia sinne chattiin, niin mä jatkan tätä puheenvuoroani tässä. No sitten mä etenen vuorovaikutukseen, joka on oikeastaan mulla se ydinasia. Mä en ole niinkään johtamisen asiantuntija, vaikka paljon näitä työyhteisökysymyksiä pohdin, mutta toki sitä kautta on tutustunut paljon myös johtamiseen. Ja itsekin olen joskus toiminut esimiestehtävissä, että saanut vähän sitä kokemusta. Mutta mä nyt tässä esittelen oikeastaan semmoisen lähtökohdan vuorovaikutukselle. Ja mä olin muutamia vuosia sitten Kaius Carsonin nimisen henkilön kanssa. Hän oli tuolta pääkaupunkiseudun ammattikorkeakoulusta valmistunut sosionomiksi ja hän oli tehnyt semmoisen dialogisuuspuun. Ja tätä ollaan sitten jonkun verran harjoiteltu. Me ollaan tehty yhteistyötä ja vedetty aikuissosiaalityössä muun muassa 1 vuoden mittainen dialogisten taitojen hanke. Mutta ihan lyhyesti tämä voisi olla siellä semmoinen teidän työyhteisön arjessa semmoinen käytännön työväline. Eli jos ajattelisi sillä tavalla, että vuorovaikutuksessa on ainakin 3 polkua. No, se 1 polku on ehkä se voi mennä vastakkainasetteluun. Tietenkin joku provosoituu jostakin tai kun esitetään jyrkkiä kannanottoja väärässä tilanteessa, niin ihminen provosoituu. Ja sehän nopeasti on sitten aika punaisella se vuorovaikutus ja siinä tunteet leiskuu. Ja sitten yksi vaihtoehto on sitten, että me niin kuin vältellään. No ainakin me kaikki ollaan varmaan opittu tämä taito, kun Zoom- ja Teams-kokouksissa ollaan aamusta iltaan, niin mielellään panee kameran kiinni ja välillä luiskahtaa ajatukset ihan muihin hommiin. Tietenkin kännykkä, kaikki välineet on mainioita asioita, millä me vältellään sitä kohtaamista. Mutta se minua on erityisesti puhuttanut tämmöinen niin kuin johtamisessa, eli semmoinen vähän niin kuin vääränlainen ohittava normalisointi. On tämmöisen käsitteen kerran keksin, kun rupesin miettimään, että kun ihmiset vaan käyttää niin kuin tavallaan hyvin positiivisia käsitteitä ja jollakin tavalla toinen kertoo huolensa, että mä en enää jaksa täällä ja näin, niin sanotaan, että joo, kyllä sitä niin kuin muilla on vielä pahempaa. Ja jollakin tavalla se tulee semmoinen tunne, että sanat on niin kuin oikeat jotenkin siinä kohtaamissa, mutta sitten jää niin kuin se ihminen aika yksin.
Ja sen takia mä paljon pohdin näitä vähän niin kuin näkymättömiä kaltoinkohtelun keinoja, jotka ei aina ole niin tietoisia. Ja sitten yhteistyö on tietenkin se, mihin meidän pitäisi pystyä jotenkin pyrkimään. Ja Kaius Carsonilla oli se ajatus, että tässä voi vähän niin kuin aina jumpata, vaikka etukäteen jossain tiukassa kokouksessa tai asiakastapaamisessa, että miten tämä voisi mennä näin. Kuvitellaan vähän niin kuin ensiaputaidotkin perustuu siihen, että kuvitellaan ensin, miten ne menee, niin sitten me osataankin toimia. Ja nyt, kuten sanoin, että tämän päivän johtamiskirjallisuudessa paljon puhutaan tunnejohtamisesta. Ja ihan viime aikoina luin sellaisen kirjan kuin Johda tunneilmastoa. Ja siinä on todella tärkeitä ajatuksia siitä, oikeastaan tuosta hitaudesta, mutta myös siitä, että pitää jotenkin mennä ne ihmisten tunteet ja ajatukset edellä ennen kuin ruvetaan hoitaa asialliset asiat. Ja se on asiakastyössäkin tosi tärkeä. Ja siinä kirjassa puhutaan jollakin tavalla tämmöistä syvätason ymmärryksessä, että ei olla niin pintaymmärtäjiä, kohteliaita, vaan mennään oikeasti niin kuin osoitetaan, että me mennään syvemmälle. No, kuten mä sanoin, että sosiaalityössä myös pohditaan näitä dialogisia taitoja, niin halusin tähän tuoda kuitenkin siitä meidän dialogihankkeesta, että mulla on se tunne, että tämän päivän sosiaalityöntekijät, ne pääsääntöisesti haluaa tehdä asiakkaiden eteen asioita ja ne on hirveän hyvällä asenteella. Joskus se systeemi vaan jotenkin vie sinne, että alkaa niin kuin suojautua asioista. Ja tässä on muutamia otteita lähinnä siitä, että kun nämä aikuissosiaalityöntekijät miettivät niitä pieniä keinoja, miten ne voisi niin kuin kohdata niin kuin asiakkaan jotenkin toisella tapaa, kun hän tulee sinne virastoon, eli ne koki, että tämmöiset pienet kokeilut yhtäkkiä vaikutti siihen, vaikka toimintaympäristön vaihtaminen, että se asiakkaan kohtaaminen oli jotenkin rennompaa, tai sitten tuleekin jotenkin huumoria mukaan, jota ei yleensä ole ollut vaikka siinä asiakastapaamisessa. Että aivan pienet liikkeet alkoi johtaakin hirveän tärkeisiin asioihin. Ja ennen kaikkea myös johtamisessakin puhutaan paljon, että ei olla vain virallisten asioiden äärellä, vaan ollaan myös epävirallisten. Niin se on asiakastyössä ihan yhtä tärkeää, että luiskahdetaan tietoisesti sivupoluille. Ei ollakaan niin viksuja, rationaalisia, vaan ollaan tietoisesti vähän harhateillä. Ja sitten ne pohti myös tämmöisiä oikeita ajoitusta ja tarkoituksenmukaisia kysymyksiä. Ja toi sitten esiin näitä positiivisia näkökulmia siitä, että millä tavalla ne niin kuin vaikutti siihen lopputulokseen. Ja sitten oli myös tämmöinen haastavan tilanteen kohdalla, niin sitten oli myös tällainen, että jotenkin niin kuin tietoisesti otti peilin käteen. Sehän on niin kuin vaikeassa vuorovaikutustilanteessa tosi tärkeää, että ottaa sen peilin käteen ja yrittää miettiä sitä omaa roolia siinä kohtaamisessa. Niin sillä on kummallinen vaikutus siihen vastapuoleen. Ja asiakaskin tai kuka se nyt on se haastava osapuoli siinä, niin se väkisin jotenkin rauhoittuu siinä ja se tilanne lähtee. Nämä on tietenkin aina slaideilla helpommin sanottu kuin tehty, että mikä minä olen näitä siinä mielessä neuvomaan, mutta olen itsekin paljon opetellut näitä asioita ja ehkä perusviesti on se, että pieni liike saa aika isoja aikaiseksi. No sitten mä menen tämmöisiin niin kuin omiin vuorovaikutuksen näkökulmiin, jotka mun väitöskirjaan liittymään 2002 väittelin dialogisesta kohtaamisesta sosiaalialan työssä. Ja siinä mä niin kuin jotenkin, tämän janan kautta mä oon niin kuin paljon miettinyt niin johtamista, asiakastyötä kuin opetustyötäkin. Elikkä kukaan ei tietenkään enää, ei tämän päivän työntekijät
suostu edes mihinkään dominoivaan autoritääriseen johtamiseen, onneksi. Nuori sukupolvi on viksuja, että ne ei suostu. Eli tuo ääripää toteutuu hyvin harvoin. Mutta sitten se toinen ääripää on tällä janalla, tällä oikea puoli, johon varmaan jokainen esihenkilökin ja työyhteisön jäsen syyllistyy, tai varsinkin kun on vielä sosiaalityön koulutustaustalla, niin voi ruveta vähän niin kuin väärällä tavalla loputtomasti ymmärtämään ja kuuntelemaan. Ja dialogisuutta minä olen hakenut jotenkin tältä väliltä. Ja siinä on sitten vielä tuossa vasemmalla laidassa, niin me voidaan olla hyvin asiallisia tai asiantuntijakeskeisiä myös siinä johtamistehtävässäänkin, mutta myös asiakastyössä. Tai sitten me voidaan olla vähän väärällä tavalla niin kuin työntekijäkeskeisiä tai asiakaskeskeisiä tai jollakin tavalla. Ja sekään ei tuo oikein lisäarvoa siihen tilanteeseen. Ja sen takia mä itse usein käytänkin mieluummin sitä lähtöisyys-sanaa kuin keskeisyys, koska mulle se näyttäytyy aina, että luiskahdetaan jonnekin vähän liian pitkälle. Ja dialogisuus on viime kädessä kuitenkin sitä semmoisen tasapainon hakemista, että me ollaan avoimesti, reilusti siinä vuoropuhelussa, me rakennetaan tietoa yhdessä, kumpikin vaikututaan ja uskalletaan astua jopa sille alueelle, että kumpikaan ei tiedä. Ja se on ehkä se rohkea alue kohtaamisessa, että mulla ei olekaan takataskussa asioita, miten tämä asia pitäisi hoitaa. Ja myös mä oon jonkun verran seurannut jääkiekon ja jalkapallon keskustelua, niin siellähän puhutaan samoista asioista. Jukka Jalonen, Suomen Leijonien entinen valmentaja, vai onko se nytkin vissiin, mutta joka tapauksessa niin hän kirjoitti semmoisessa kuin menestyksen pelikirja sitä, että hän joutuu miettimään siellä kentällä laidalla myös, hän joutuu tavallaan antaa pelaajille tilaa, mutta sitten hän joutuu välillä käyttää hyvinkin valtaa ja sanoa, että ketkä menee kentälle. Mutta sitten hän ihanasti kirjoitti, että jos pelaajalle antaa loputtomasti siimaa, niin hän ottaa sitä niin paljon kuin sitä on jäljellä. Ja sen takia sehän liittyy myös kasvatukseen ja kaikkeen ohjaustyöhön, että siellä on aina piiree semmoinen sokea piste semmoisessa hyvässäkin kohtaamisessa. No sitten tämä on toinen työkalu, jonka kautta on katsonut myös tätä asiakastyön ja johtamisen ja työyhteisön vuorovaikutusta. Ja mä kerran vedin semmoisen vuoden mittaisen yhden toisen tutkijan Anu Puusan kanssa kauppatieteistä niin yhden valtionhallinnon organisaation muutosprosessia. Ja siellä kerättiin erilaisia tarinoita ihmisten niin kuin kokemuksista, kun asiat ulkoisesti muuttuu. Niin mä oon tämän väitöskirjani jäsennyksen kautta, niin se näkyy varmasti siellä teidänkin työyhteisössä, kun koko ajan on joku muutos. Ei muutos ole enää mikään juttu, vaan se on koko ajan varmaan ihan viimeisen työpäivään asti. Me ollaan keskellä jotakin organisaatiota tai palvelualueen muutosta. Niin tämä ensimmäinen taso on vähän tämmöinen tilanteessa olo muodon vuoksi. Kokouksissa hengailla, mutta ei voisi vähempää kiinnostaa oikein tämä juttu. Ja näitä tilanteita meillä on kaikilla. Ja asiakaskin voi olla ja työntekijä voi olla myös vähän leipääntynyt siinä tilanteessa, mutta se hoidetaan vain muodon vuoksi. Tämmöisessä muutoksessa ja työyhteisössä se näyttäytyy myös siinä, että me ei oikein tiedetä edes toisista yksiköistä ja niiden työstä. Ja se johtaa vähän semmoiseen. Tai sitten vähän romantisoidaan jotenkin sitä, että ennen meillä oli kaikki paremmin, se oli kyllä hyvää se meidän organisaatio. Ja ihmisillä on taipumus niin kuin romantisoida sitä menneisyyttä. Ja sitten tämmöinen yksisuuntainen viestintä. Väittäisin, että tämä on aika lailla tätä päivää monessa työyhteisössä, että koko ajan tulee niitä asioita ylhäältä, jota esihenkilöiden pitää tiedottaa. Ja siellä sitten työntekijöille syntyy se kokemus, että me ollaan koko ajan vaan tämmöisen byrokratia ja uuden edessä. Ja sitä on puhuttu tämmöistä, että se on niin kuin tämmöistä dominointia ja kuittailua. Tai sitten se vuorovaikutus voi olla hyvinkin tämmöistä peliä, jännitteitä, me ja te. Ja
joku on sanonut, että kun tulee uusi tilanne, niin ihmiset alkaa niin kuin panna kun rautaa rajalle, niin tarkoittaa sitä, että tämmöinen sotatermein, että sitten me vetäydytään yhtäkkiä niihin omiemme joukkoon ja puolustaudutaan, kun me ollaan siellä rajalla. Tai sitten se vuorovaikutus lähtee tämmöiseen yhteistyösuuntaan tai sitten yhteistoiminnan suuntaan, jossa voi sanoa, että meillä tämä soitto kulkee. Tuun myöhemmin myös tämmöiseen bändi- ja musiikkivertaukseen, mutta siinä vaan tulee semmoinen luottamus, että tämä hoituu, tämä homma meiltä. Ja nyt mä pyytäisin teitä pohtimaan ihan sinne joitakin ajatuksia, eli miten teidän työtiimeissä, mitä tapahtuu silloin, kun onnistutaan niin kuin kiipeämään tuonne ylimmälle portaalle. Eli siellä on jotenkin semmoinen varaukseton luottamus ja sitten siellä ei tarvitse niin kuin kontrolloida toisia ja ihmiset vaan jotenkin hoitaa sen hommansa ja itsellä on paljon semmoisia kokemuksia moniammatillista tiimeistä ja monitieteisistä opetusjutuista, että joidenkin kanssa se vaan skulaa se homma ja silloin me saadaan aika isoja juttuja aikaiseksi. Ja jos semmoisia asioita laitatte sinne nyt seuraavaksi mieleen. Ja sitten mä menisin sellaiseen asiaan seuraavaksi, että mä vähän jo sivusin sitä, että miten kohdata haastavia tilanteita. No ei minullakaan siihen ole mitään suurta patenttiratkaisua, mutta niin kuin sanoin, että nyt viime aikoina olen hyvinkin perehtynyt näihin, kun lueskellut paljon näitä työyhteisökirjoja ja toki nämä liittyy ihan yleensäkin ihmisten kohtaamiseen ja jollakin tavalla yleensä niissä korostetaan kaikissa, jossa puhutaan tämmöistä haastavien tilanteiden kohtaamisesta, että pysähdytään siihen ihmisen kokemukseen ja ei niinkään siihen asiaan. Silloinkin, kun se on vaikea se kokemus mulle, niin mä jollakin tavalla otan sen kokemuksen vastaan. Tai sitten mä jotenkin kuuntelen sitä tunnetilaa. Siksi ne Rantanen ja kumppanit, jotka on kirjoittanut sen Johda tunneilmastoon, niin ne koko ajan korostaa aina sitä, että sä johdat tunneilmastoa. Koska se tunneilmasto tekee, sen kautta tulee ne tulokset. Ja sitten vasta oikeastaan, kun me ollaan niin kuin kivet pois kengistä jotenkin saatu, ja siihen tarvitaan aikaa, näihin 1 ja 2. Ja sitten voi vasta ruveta puhumaan niin sanotusti asioista. Sitten vuorovaikutuksessa yleensä korostetaan, että sävy vaikuttaa. Ja kaikilla meillä on kokemuksia siitä, että jossakin tilanteessa toisen sanat ja se muu viestintä ei oikein kohtaa. Ja tutkimusten mukaan ihmiset lukee ei-sanallista viestintää enemmän kuin sanallista viestintää. Se on se, mikä sinne piirtyy meidän tunnemuistiin. Ja sitten keskusteluissa on hyvin erilaisia sävyjä, äänenpainoja, ilmeitä, kaikki millä me viestitään, että ollaanko me oikein tässä jutussa mukana ja ymmärränkö mä tuon toisen puheen. Ja sitten mä oon viime vuosina pohtinut paljon ihan omallakin kohdalla, joihin aina vähän kompastun ja syyllistyn niihin suljettuihin kysymyksiin, esimerkiksi opiskelijankin ohjaamisessa. Eli että sitä ei tule aina mietittyä kuitenkaan niiden avoimien ja suljettujen kysymysten suhdetta. Et suljettu kysymyshän on sellainen, että se ei kutsu meitä puhumaan. Silloin saa vaan niin kuin lyhyen vastauksen. Ja sitten taas avoin on sellainen, että se nimenomaan kutsuu toista kertomaan lisää. Ja toimittajat on erityisen hyviä miettimään noita, että ne on niin kuin joutunut opettelemaan sen, että miten ne saa ihmiset puhumaan. Mutta sitten mä oon paljon oppinut noilta verkostotyöntekijöiltä, verkostoterapeutilta ja näiltä suomalaisilta Tom Arsil ja kumppanit ja Jukka Pyhäjoki, jonka kanssa on jonkun verran yhdessäkin käynyt kouluttamassa, niin näillä verkostotyöntekijöillä tai verkostoterapeuteilla heillä on kaksi semmoista hyvin oivallista lausetta niin kuin vuorovaikutuksesta. He pohtii sitä, että miten puhua niin, että toisella syntyy halu kuunnella
miten kuunnella niin, että toisella syntyy halu puhua. Ja itse nyt sanotin, että se on semmoista kutsuvaa kuuntelua, ei niinkään aktiivista kuuntelua, vaan kutsuvaa kuuntelua. No, niin kuin sanoin, niin mä oon aika paljon moniammatillisen yhteistyön kanssa tekemisissä ja jotenkin moniammatillisuushan on myös sosiaali- ja terveysalan palveluissa ihan tämän päivän isoimpia kysymyksiä. Ja puhutaan integraatiosta, joka aika pitkässä juoksussa kehittyy, mutta siihen liittyy paljon myös sellaista moniammatillista vuorovaikutusta. Ja silloinhan meillä on tarkoitus jollakin tavalla kehittää semmoista yhteistä vaikuttavuutta. Ja niin kuin tuossa kuvassakin että esitetään, että erilaisuudet on vahvuuksiamme. Ja tämmöisessä tunnetaitojen kannalta niin usein korostellaankin, että se on se työyhteisön psykologinen turvallisuus näkyy siinä, että kuinka siellä siedetään eriäviä kannanottoja tai erilaisia tyyppejä. Ne ei olekaan siitä samasta muotista tehty kuin me ollaan. Ja eri sukupolvetkin tuo sitä erilaisuutta. Ja me aina toivotaan, että meidän opiskelijat toimii semmoisena jollakin tavalla semmoisena myös uusina erilaisina ääninä siellä kentällä. Ja se onkin oikeastaan paljon parempi työyhteisön työhyvinvoinnin mittari on se, että miten me siedämme ja otamme vastaan erilaisuutta kuin se, että miten täällä barometreihin valmistaudutaan tai vastataan. Ja tästä sitten oikeastaan tämmöiseen moniammatillisuuteen, koska moniammatillista työtä pitää johtaa. Ihan vasta on julkaistu semmoinen kirja kuin Uudistuva sosiaali- ja terveysala. Anneli Hujala ja Helena Taskinen on sen toimittanut ja itsekin olin siinä yhtä artikkelia kirjoittamassa. Mutta siinä pohditaan paljon integroivasta johtamisesta. Ja se on ennen kaikkea vuorovaikutuskysymys, se on myös asennekysymys, se on rakennekysymys. Ja tämä on meidän semmoisessa moniammatillinen yhteistyökirjassa esitetty Taru Kekon ja kumppaneiden kanssa, niin tehtiin tämmöinen jäsenys, että kun me ollaan tavallaan niin kuin eri alojen toimijat yhdessä, eri yksiköistä tai hallinnon rajat ylittäen, me joudutaan aina ylittämään jonkunlaiset kulttuuriset rajat ja oppimaan niin kuin jotenkin sitä toisen kieltä. Sitten on paljon tämmöisiä asenteellisia, jotka on usein asenteethan aika henkilökohtaisia asioita. Että pidänkö mä niin kuin luutuneesti kiinni niistä omista vanhoista tavoistani vai uskallanko mä jollakin tavalla astua niiden rajojen yli. Ja sitten tietenkin rakenteelliset rajat, jos integraatiota ja moniammatillisuutta ei johdeta, niin se aika lailla hiipuu. Sen mä opin siellä valtionhallinnon kehittämistehtävissä, että kaikki kehittämistyö pitää aloittaa ylhäältä. Sen takia, koska se asettuu niin isoksi esteeksi myös käytännön työtapojen kehittämisessä. Ja sitten tänä päivänä meidän pitää ylittää asiantuntijuuksia. Meidän pitää oppia sosiaali- ja terveyspuolelta ja mitä enemmän toimitaan hyvin eri alojen ihmisten kanssa, niin ainakin itse olen oppinut, että mun substanssitietämys laajenee koko ajan. Sitä jotenkin ei voi tyytyä tänä päivänä siihen, että tämä mun alan tietämys riittää. Ja sitten mä etenen sitten kans moniammatilliseen vuorovaikutukseen, jota voi hyvin verrata myös työyhteisönkin siihen erilaisuuteen ja millä tavalla me suhtaudumme ja miten me teemme yhteistyötä. Ja tämä tehtiin Taru Kekonin kanssa yhdessä kirjassa tämmöinen hypoteettinen malli. Yksi mun väitöskirjan tekijä aikoo tätä vähän niin kuin testata sitten niin kuin kyselyllä. Mutta tässä on niin kuin se idea, että jos tehdään vähän yhteistyötä, eli on aika eriytynyttä se oma työ ja paljon tai tuolla ylhäällä on sitten paljon yhteistyötä, niin esimerkiksi erikoissairaanhoito on tyypillisesti sellainen alue, jossa ollaan aika lailla niissä ammatillisissa positioissa
Ja asiakas usein kuitenkin liikkuu niiden asiantuntijoiden välillä. Ja sitten taas on tämmöinen perinteisempi moniammatillinen yhteistyö, jossa kokoonnutaan yhteen, mutta jokainen on ehkä omissa positioissaan. Ja mä oon käyttänyt tässä vertausta, että on eri alojen toimijoita, mutta ne niin kuin ikään kuin kirjoittaa jokainen oman lausuntonsa ja sitten ne lausunnot liimataan yhteen. Ja sitten taas on tämmöinen idealistisesti ajateltuna, minä ainakin uskon tämmöiseen dialogiseen yhteistoimintaan, niin siinä käy niin kuin aina hyvässä tiimissä, että, että ne värit tavallaan sekoittuu. Me ei ollakaan niin tiukasti enää niiden omien asiantuntijuuksien kanssa. Ja yksi terveydenhuollon ihminen kerran sanoikin, että se asiantuntijuus on ikään kuin katkoviivoilla reunustettu. Ja ne katkoviivan välit on ne, millä kautta me tihkutetaan toisiimme toisen asiantuntijuutta, mutta pysytään kuitenkin siinä omassa positiossa. No, mä yliopistossa teen paljon. Mä oon todella innostunut ollut tästä moniammatillisuuden kehittämisestä ja on huomannut, että kentän ammattilaiset, niin sielläkin on aika kova tarve. Ja me nykyään tehdään myös tämmöisiä simulaatioita monitieteisiä sillä tavalla, että niihin voi osallistua myös kentän ammattilaiset, jos se aihe liittyy heidän työhön. Ja siinä me oikeastaan molemmat opimme ja mä aika lailla uskon sellaiseen kehittämiseen, joka tapahtuu yliopiston kanssa yhdessä ja siinä ollaan niin kuin suoraan ikään kuin siellä tuotannossa, ei jotenkin erikseen vaan tutkita jotain ja mukaan tulla kertomaan. Ja meillä on tämmöisiä moniammatillisen vuorovaikutuskehittämisen opintojaksoja, jossa on useita eri alueen erityispedaa ja psykologiaa ja sosiaalipsykologiaa ja muita. Ja sitten on hoitotieteilijöitä, lääketieteilijöitä ja meillä on ihan tosi isoja kombinaatioita, mutta ajatuksena on se, että kun ammattilaiset istuu moniammatillisissa palaverissa, niin siihen on tärkeää opetella jo yliopistolla. Ja ajoissa oppia niin kuin ajattelee se oma työnsä. Vähän tuosta kautta, kun mä tuossa noilla ylimmillä pallukoilla kuvasin. Ja me ollaan tehty lapsen kuolemaan liittyen lähisuhdeväkivaltaan. Ja kaikkiin me usein otetaan tämmöinen niin kuin vaikea aihe, johon ei ole oikein kellään käsikirjoitusta. Ja se on todella viehättävä huomata, kun ottaa poliisit ja muut mukaan, että miten me kaikilla on se semmoinen oma tulokulma, mutta miten upeata on pohtia asioita yhdessä ja sitten alkaa ne avartuu ne näkökulmat. Ja se mulla olisi ainakin suuri toive, että siellä sosiaali- ja terveysalan käytännöissä, sosiaalityössä erityisesti, otettaisiin jotenkin tämän moniammatillisuuden kehittäminen tosissaan. Se ei muutu sillä, että vaan luennoidaan, vaan sitä pitää harjoitella ja vähän reflektoida ja puida. Ja se on kuitenkin sosiaalityön kannalta yksi vaikuttavimpia asioita. No, sitten mä menen tietoon ja viestintään. Ja tämä tiedon kulku on nyt viime aikoina on tosi paljon pohtinut sitä. Ja mä kerran tein tämmöisen hahmotelman, että tiedon tarina. Mitä sille tiedolle tapahtuu? Kun ylin johto viestittää jonkun asian, että nyt meidän pitää lähteä nyt taas tekemään ja pitää nyt tämmöinen mittari ottaa käyttöön ja muuttaa näitä käytäntöjä. No sille tiedolle käy yleensä ainakin kahdella tavalla. No tuo ylempi esimerkki on siitä, että se tieto siirretään. Esimies kertoo sen omille alaisille ja ne taas. Mä oon käyttänyt tässä vähän tämmöistä hääkakkuvertausta, että kuvitelkaa semmoinen siisti hääkakku, jossa on tarkat kerrokset ja semmoinen välilevy vielä joka. Niin se on niin siisti se kakku, että sieltä ei valu ollenkaan sinne alemmille kerroksille. Niin se on ehkä semmoista tiedon siirtoa. Mutta sitten jos kuvittelette semmoisen vähän rosoisemman kakkuun, jossa niinku ne ainekset jotenkin valuu sinne alemmas, niin siellä alkaa tapahtua jo kontakteja.
Tai sitten joku kysyy multa, että no miten saadaan se kakun kuorutus sinne ylöspäin. No sit piti keksiä vielä yksi kakku, eli tiikerikakku. Sehän tehdään näin kerroksittain ja sitten tökitään sinne, että me saadaan se tumma väri sinne kaikkiin kerroksiin. Mutta siitä on oikeastaan tässä kuvassa kyse, että tieto voidaan siirtää, mutta sitä voidaan yhdessä merkityksellistää. Eri organisaatiotasoilla, tiimeissä siihen palataan, sitä puidaan ja pohditaan, miltä se tuntuu. Ja sitten ihmisiä voidaan valtakäsittein sitouttaa, jostain tästä käsitteestä yhtään tykkää, koska se on hyvin tämmöinen, että minä sitoutan sinut, vaan innostanko mä yhteistoiminnallisuuteen toisen? Vai onko se tämmöistä hierarkista jalkauttamista? Toinen sana, mikä on nykyään monet ihmiset haluaa hylätä, niin on tämä jalkauttaminen. Ei kukaan halua tulla jalkautetuksi jollakin tavalla. Se on myös semmoinen valtakäsite, vaan sitä pitää yhteiskehitellä eri tasoilla ja saadaan ne tavallaan ne tiedon virtaukset jotenkin kulkemaan. No nyt mä pyydän taas pohtimaan yhtä pientä asiaa, eli mitä ajatuksia sinulla heräsi tästä viestinnästä? Tämä viestintä ei ole varmaan niin kuin sun henkilökohtainen, vaan semmoinen tapa, miten sä oot halunnut asiat, vaan jokainen toimitaan myös systeemissä, joka kutsuu meidät tietynlaiseen viestintään, että jos ei siellä ole rakenteita oikein sellaiselle yhteispähkäilylle. Mutta voitte laittaa sinne chattiin ihan mitä tahansa tulee mieleen viestinnästä. No sitten mä palaan taas tähän ajan haasteisiin. Siellä on paljon haasteita, niin kuin oikeastaan lähdettiin liikkeelle. Mutta sitten tosi tärkeitä asioita on sosiaalityön johtamisessa pelissä. Pitäisi johtaa ihmisiä, ennen kaikkea ihmisiä. Sitten pitäisi johtaa tunneilmastoa, se on huomattavasti jo isompi asia, kollektiivisempi asia. Tiimejä johtaa, ei antaa ehkä siis tiimille pitää tietenkin antaa itsenäisyyttä, mutta ne tarvii vahvasti tukea, että pysytään kuitenkin sillä yhdessä valitulla tiellä. Sitten tämän vuoden suuri haaste esimiestyössä, miten johtaa hybridityötä. Ja sitä on erityisen paljon pohtinut ja minusta on tullut nyt semmoinen kameran palkkauttaja opiskelijoiden kohdalla, että mä en halua enää tuijottaa Zoomia ja Teams-ruutuja mustana, vaan mä aina kehotan, että laitetaan kamerat päälle ja hyvin pieniä ryhmiä, koska muuten siellä ei oikeasti tapahdu sellaista kohtaamista, mikä on niin kuin työn kannalta merkityksellistä. Ja sitten integraatiota pitää johtaa. Se on nyt tietenkin tämän sote-integraation myötä aika iso kysymys, on sote-keskukset tulossa ja sitten myös monipaikkaisuutta. Organisaatiot on mennyt niin valtavan isoiksi, että toimitaan jo useilla paikkakunnilla ja esimiestyöllehän se asettaa tietenkin sitä tasapuolisuuden vaatimusta. No, niin kuin sanoin, niin mä olen kiinnostunut myös näistä ihmisen arvokkuuden ja merkityksellisyyden kokemuksista. Niistä kannattaa muuten kiinnostua myös työyhteisössä ja myös johtamisessa. Eli ihmisillä on tämmöisen kuin Deki ja Ryan amerikkalaisten psykologien mukaan niin 3 perustarvetta. Yksi on tämmöinen autonomia, eli me kaikki halutaan olla jollakin tavalla itsenäisiä autonomisia toimijoita. Ja meitä loukkaa, jos joku kävelee näiden tarpeiden yli. Tai sitten me halutaan jonkinlaista kompetenssia, päästä toteuttaa niitä mun taitoja ja missä mä niin kuin jotenkin pystyn asioihin. Mutta se edellyttää tietenkin toimintamahdollisuuksia. Ja sitten ihmisille on tosi tärkeä kuuluminen. Me kuulutaan työyhteisöön, me kuulutaan johonkin. Ja me kerättiin aineistoa suomalaisilta eri-ikäisiltä ihmisiltä, eri elämäntilanteissa olevilta. Meillä oli melkein 1000 vastausta, niin siellä melkein kaikki peräänkuulutti näitä vuorovaikutuksellisia suhteita.
että niille elämän merkityksellisyys niin työssä kuin kotonakin syntyy niissä ihmissuhteissa. Eli meille tuli sellainen tunne, että vaikka joskus väitetään, että täällä on nyt sukupolvi, joka on vaan minä itse, minulle kaikki heti, niin kyllä jotenkin tuli sellainen tunne, että onko se vaan sellainen uskomus. Me oikeasti kaikki halutaan niitä suhteita ja ei me olla pystytä olemaan ihminen ilman niitä. Eli noita perustarpeita kannattaa miettiä siinä työyhteisössä. Sitten mä tämmöisen yhden työvälineen tässä loppupuolella jo heitän teille pohdittavaksi. Te voitte käyttää tätä omassa työssäni, esimerkiksi kehityskeskustelussakin. Tätä on jotkut esimiehet kokeneet sillain ja kokeilleet. Eli voi jäsentää omaa työtä, että tuo keltainen ruutu, tämä on siis Satu Roossin tekemä työkalu, niin sinne voisi kirjata semmoisia, että mitkä on tämmöisiä rakentavia, helppoja rutiineja, joita voisi vaikka perjantai-iltapäivällä tai kannattaisi silloin tehdä. Sitten on työssä paljon tämmöisiä kuluttavia rutiineita ja sitten ne vie kohtuuttomasti aikaa. Sitten on niitä innostavia haasteita, joissa osaamista tarvitaan, mutta ne on jotenkin tosi innostavia ja niitä usein tehdään yhdessä. Se osaaminen on koetuksilla, mutta me selvitään siitä. Mutta sitten on myös näitä punaisia. Valitettavasti usein kuormittunut ihminen, sen kaikki työt tuntuu olevan tällä punaisella. Ja uusi työntekijä usein kokee, että kaikki on niin outoa. Että se osaamista vaaditaan, ei oikein riitä ne taidot ja sitten ne koetaan aika raskaaksi. Ja hyvässä työyhteisössä meillä on työtehtävät jotenkin tasapainoisesti kaikilla näillä alueilla. Sitten mulla oikeastaan tässä jo alan vähän kokoamaan loppunäkökulmia, että oikeastaan itse ajattelisin, että dialogisen johtamisen askelluksessa nostaisin 3 asiaa, koska dialogisuuttahan verrataan usein tanssiin, ja tanssihan on sellainen, että siinä jotenkin se joko sujuu tai se ei suju. Ja siihen vaikuttaa molemmat osapuolet. Ja parhaimmillaan sieltä syntyy upeita kuvioita yhdessä, jossa voidaan luottaa toisiin eikä astuta varpaille. Mutta ihan ensimmäinen asia, niin mä työyhteisössä korostasin, olisin kiinnostunut sitä arvokkuudesta ja merkityksellisyydestä. Että se ei ole semmoinen pikkujuttu, joka vie aikaa, että hoidetaan nämä asialliset asiat, vaan pysähdytään vaikka kehityskeskustelussakin sellaista, että mitkä tuottaa oikeasti sitä iloa ja sitä, että jaksaa tehdä vaativaa sosiaalityötä. Ja sitten ihminen tarvitsee vähän niin kuin sen psykologisten perustarpeiden näkökulmasta, niin me halutaan olla toimijoita, aktiivisia, aikaansaavia, mutta meillä pitää tulla jonkunlainen hallinnan tunne. Jos tämä hallinnan tunnetta ei tule, niin siitä syntyy aikamoinen kuormitus, niin kuin Maija Mänttärin ja Andreas Paltzunin väitöskirjassa tuli esiin. Ja sitten minä ainakin pitäisin johtamisessa tärkeänä ennen kaikkea johtaa myös sitä yhteistä vaikuttavuutta. Ei vain yksilöjä, vaan että mitä yksilöt saavat yhdessä innostavasti aikaiseksi. Ja johto ei voi ulkoistaa itseään siitä prosessista, jäädä jonnekin ja valtuuttaa vain työntekijät, vaan johdon pitää olla kiinteästi mukana niissä keskusteluissa. Ja sitten ihan oikeastaan tämmöinen kiteytyksenä Satu Roossin työkalu tämäkin, eli jokaisessa yhteisössä on niitä soolotehtäviä, on sooloartisteja, ja joten kuuluukin joissakin tehtävissä olla. Ja sitten on yhteiskeikkoja, mennään niin kuin lavalle, mutta soitellaan kumpikin se oma biisi. Satu Roos käyttää tätä Leidit lavalle lähti kiertueelle, tai no nyt voi muistella myös näitä Mestarit lavalla. Jokainen oli oma sooloartistinsa, jotka sitten yhdessä keikkaili ja vähän sopivat. Sitten hyvässä työyhteisössä on aina bändi, semmoinen bänditunnelma. Mulla on jonkun verran noita tuttuja, jotka soittaa bändeissä, niin ne sanoo, että
aina pitää olla bändissä, kun rummut ja basso pelittää, niin siihen syntyy semmoinen rakenne. Mutta bändissähän pitää olla myös vahva luottamus ja semmoinen niin kuin yhteinen tunnelma sille improvisaatiollekin. Ja sitten johtamiseen orkesteri, jokainen työyhteisö tarvitsee orkesterin. Ja on asioita, jotka on vaan mentävä niin kuin orkesterin johdossa yhdenmukaisesti. Esimerkiksi henkilöstöasiat. Ei ne voi olla sellaisia, että sulle tämmöiset matkalassäännöt ja muut edut, vaan henkilöstökin vaatii hyvin millimetrioikeudenmukaisuutta ja sitä pitää johtaa. Ja ihan viimeisenä näkökulmana ennen kuin katsotaan vielä, että minkälaisia ajatuksia teillä on nyt tulee tähän viimeiseen tunteisiin, mitä kysyn, niin itselle on tehnyt vaikutuksen tämmöinen ajatus, että mitä voisi niin kuin soveltaa työyhteisöön, että 3 periaatetta, että miten muuttolinnut löytää etelään, semmoisen pitkän matkan ja ne yhdessä pääsääntöisesti lentävät, niin heillä on 3 sääntöä, eli ota suunta auringosta, joku horisontti pitää olla, älä töni kaveria ja pysy porukassa. Ja oikeastaan itse näkisin, että hyvän työyhteisön johtaminen liikkuu aika lailla tämmöisissä hyvin yksinkertaisissa asioissa. Mutta nyt varmaan olisi sen aika, että me katsottaisiin sitten niitä, tai ennen kuin katsotaan, niin mä vielä laitoin tuon kysymyksen tuohon, että mitä positiivisia tunteita tunnet itsessäsi ja työyhteisössä, kun aloitettiin vähän niistä haastavista, niin että minkälaisia asioita, semmoisia myönteisiä asioita teillä tulee mieleen nyt siinä omasta työstänne, että sen kaiken kiireen keskellä siellä on niitä onnen hippusia siellä työssä. Ja ihan tässä sillä aikaa, kun sitä tuossa mietitte ja vastailette, niin laitan tähän slaidisettiin vielä nämä 2 kirjaa, jota yleensä omissa koulutuksissa aina sitten saan mainostaa ja Gaudeamus on oikeastaan toivonutkin. Ja sitten tässä on sitten tämmöinen ohje, että millä te pystytte aina sen niin kuin halvemmalla sitten noilla ohjeilla, jos joitakin kiinnostaa vähän syventyä näihin tarkemmin. Ja lopussa on sitten kirjallisuutta, omaa kirjallisuutta, mutta sitten jos haluatte niin kuin näistä asioista, mistä puhuin, niin mulla on tässä paljon muitakin mielenkiintoisia johtamiseen ja vuorovaikutukseen liittyviä kirjoja. Joo. Elikkä Rebekka, se sanoo, että mitä siellä on, näkyy, minkälaisia tunnelmia ja ajatuksia tässä tuli. Joo, moikka. Kiitos Kaarina kovasti tosi mielenkiintoisesta esityksestä ja puheesta. Oli mukava, kun käytit näitä interaktiivisia keinoja, niin pääsi sitten osallistujatkin vähän omia fiiliksiä siellä kertomaan. Tässä tosiaan voi kommentteja ja kysymyksiä sinne chatti-ruutuun esittää ja samoin sinne mentiin uudella koodilla. Mä voisin sillä aikaa, kun tuossa osallistujat pohtii kysymyksiä, niin kysyä vaikka mitä itsellä tuli mieleen. Onko sulla tulee mieleen, että tästä kun sosiaalityön johtavissa asemissa työskentelevät henkilöt lähtee tästä sun webinaarista, niin mikä olisi semmoinen 1 tai top 3 asiaa, minkä sä antaisit heille, että ottavat tästä tälle viikolle tai tälle iltapäivälle mukaansa?
No ainakin 2 keksin heti, eli se hitaus, jota opettelemme, sillä on vaikutusta ihan kehittämiseen, sillä on vaikutusta kohtaamiseen ja sillä on vaikutusta myös omaan työnhallintaan. Se, että älyä löytää niitä pieniä pysähtymisen hetkiä ja painaa jarrua oikeissa kohdin. Se on vaativa tehtävä, vaikka kuulostaa hyvin yksinkertaiselta ja jokainen me opetellaan. Ja sitten toinen on se, mitä tässä viime aikoina on paljon miettinyt tämän dialogisuudenkin näkökulmasta, niin on tämä yhteinen merkityksellistäminen. Että muutosta ja uusia asioita ei kannata viedä eteenpäin ilman sitä. Ja siihen tarvitaan dialogia. Ja siihen tarvitaan myös sitä aikaa. Että jollakin tavalla, että tietää, miten ihmiset kokee, mitä ajatuksia on, ja se ei ole ajan tuhlausta. Hyvä, kiitos. Tästä ihan varmasti saa sitten loppupäivälle ja viikolle ja toivottavasti pidemmäksi aikaa sitten pähkinöitä purtavaksi. Dialogisuus ja aika, onko sulla jotain omia kokemuksia siitä, että mikä on saanut sut löytämään hitautta tai pysähtymistä sun työssä tai kun oot johtoasemassa työskennellyt? No johtoasemassa työskentely mulla on ollut aika lyhyt aika, että mä oon enemmänkin ollut enemmän kokemusta niissä kehittäjän roolissa. Mutta ehkä toi hitaus, mä opin sen jo vuonna 2004 yhdessä Hidas-projektissa. Se on semmoinen kestojuttu, mikä on pysäyttänyt, mutta tietenkin nyt aina löydän itseni siinä oravan rumpassa, mitä kaikki pyörässä, mitä kaikki me ollaan. Ja joskus yksinkertaisesti vaan asiat alkaa keittää yli. Ja mä silloin aina kaivan. Välillä mä käytän ihan mindfulness-harjoituksia tai joku, että mä saan sen hirveän aivomyrskyn jotenkin rauhoitettua. Ja se on just sitä hitauden opettelua erityisesti. Ja sitten tämä yhteinen merkityksellistäminen, niin mä oon monta kertaa myös turhautunut itsekin monissa muutosprosesseissa. Että miksi tämmöinen pikku asia unohtuu, että ihmiset pitäisi ottaa mukaan. Ja sitten ihmetellään, että miksi kukaan ei ole kovin innostunut taas seuraavasta uudestaan. Eli yleensä ihmiset on innostunut, jos ne saa olla innostunut. Aivan. Eli yhteinen merkityksellisyys löytyy kuulemisen kautta. Ymmärsinkö oikein? Kyllä, aika keskeisesti. Hyvä, hienoa. Täällä tulee kommenttia, että tosi tärkeitä ja hyviä asioita tuot sun esityksessä esiin. Ja niin, tosiaan annoit vinkkiä, miten sun kirjoihin pääsee helposti tilattua. Ja mä tässä vaiheessa haluan kiittää tosi paljon, että tulit Sofitan webinaaria pitämään ja kiitos mielenkiintoisesta webinaarista. Kiitos kun sain tulla ja kiitos osallistujille. Kiitos osallistujille.